Vai, mä olen Mika. Yleensä puhuu ja nyt mä puhun jännityksissä mediassa. Minua kuvataan Triplan edosta, jossa minä puhun mikrofonille omia kokemuksia paikapaikasta tällä alalla tutkimassa erilaisia ihmisiä. Näytä kuinka olen rohkea ja pelkään. Tällä videolla haluan kertoa teille, että minä olen erilainen kuin muut. Eli minä en ole niin kuin itse, vaan olen oma itseni. Ja mua ei kannata jättää ulkopuolelle ryhmästä pois. Video esittää median tekemisen jännityksen. Aina kun mä mietin ja huomaan muita asioita, mutta minun pitää keskittyä yhdessä asia kerrallaan. Mua jännittää mediassa, eli mediapajalla. Paikapaita en saa puheenvuoroa, kun on hälinä. Eikä mä aina saa puheessa selvää. Ja sitten muuta menee ohi koko asia. Mulla ei ole järkeviä selityksiä ja tulkitsen joskus väärin. Minun pitää olla oma itsensä, itsevarma ja epävarma. Jännitystä on mahdotonta poistaa, minkä sille voin, kun se tulee yllättäen, jos jota haluan pelätä tai sitä en halua pelätä. Jota haluan pelätä tai sitä en halua pelätä.